Hyvä lauantai. Hyvä lauantai. 16. Joulu ei ole enää kaukana. Montako yötä siihen on? Onko sitä joku 7? 2, 3, 4. Mulla on 8. 8. No sulla on, mulla on 7. Alkaistaan kalenterit. Ja toinen osa sokko-olut juonista. Kyllä. Taas. Me saadaan taas jokunen olut tähän ja... Taas aletaan juopottelemaan. Niin. Kaikki luulee, että me ollaan ihan juoppaa, mutta eihän me olla. Ei olla lähellekään. Niin nimipäivääkin tänään viettää Aada, niin sano Aadallekin oikein hyvää nimipäivää tästä niin kuin sinne. Mä sanon Adelelle. Adele sijoittui toiseksi sinne Masterchef Professional Suomessa. Kattelin kovasti sitä ohjelmaa, kun ammattikokit tekee ruokaa ja Adele oli kyllä aika ihku. Adele laulaa ja Bondin laulun tai joku tämmönen tuli mieleen. Se on se ulkomaalainen. No niin, pistää soimaan. Otetaanko kalenterit? Otetaan. Ja mitä? 16. 16. Aika vähin on mennyt ennen kuin nää loppuu. Se on kyllä totta. Törkysen kuivaa joulua. Kuivalihakunti.fi. Katso ensin tätä smokerita, tämä on meillä ollutkin. Mutta tämä onkin porkjerky, eli possu. Porkjerky. Savupossu. Jerkyä. Tämä on kyllä, meillä ei silleen nälkä tuu tässä niin kuvauksissa. Ei, kun aina saa heti kuvauksen alkuun vähän välipalla. Ai saatana, tuo hyvä. Ettäkö mä lähtisin jonnekin niinku turneelle ja kiertämään jotain karhun kierrosta, niin mä ottaisin tämmösen mukaan. Ja tässä on sitten muuten huono hampaa sille tieluksille, jos on niinku huonot hampaat tai näin, niin possu on paljon pehmeämpi kuin naaras. Kyllä. Ai etto hyvä, mutta savu smoket taas, niin se savu maistuu oikein hyvin. Tulee niinku ois pihalla se savustimen ääressä. Kyllä tämäkin niinku pilikreissulle tämmönen mukka ja vaikka olisi vähän isompikin pussi, niin uskon, että ei jää paljon kotiin viimeisiä ennen. Ei jää, enää ei. Made in Finland, korkijärky, parasta kuivalihaa mitä Suomesta saa. En muista, onko kundilla tätä ihan valikoimissa, että saa vaan tilata, mutta jos ei oo, niin kundi pistää listalle. No niin, 16. Miinus 1. 15. Täällä sanotaan, että CF Salsa Roja. Salsa Roja. Baseline. Salsa. Salsa Roja. Tomaatti, chili, paprika, lime, intiaanisokeri, sipuli ja valkosipuli. CF Salsa Roja. Salsa Line. No, chili, paprika, lime. Kyllä. Mähän tuoksuu semmoselle salsalle. Joo, salsa. Siis aivan salsa. Siis tämähän nyt viittaa semmoselle, että tätä laitetaan tuota johonkin tortillatakoon. Nachos. Nacho. Nacho-pelti, joku sellainen ihana. Joo. Kyllä. Niin toimii. Toimii. Joo. Johonkin semmoisen. On hyvä maku. Tulisuutta ei oo, mutta makua on. Joo. Jep, johonkin siis tommosen meksikotyyliseen. Meksikotyylisen nachopeltiin esimerkiksi päällä. Heti tuli mieleen joo, joku semmonen. Toimi. Mut Chili Factorilla aika onnistuneita näitä sooseja, kun ei vissi oikein ollut yhtään semmoista, että olis vähänkään nyrpistyttänyt nokka. No ei, paitsi silloin ekan jaksossa se sinappikasvi. Se oli sinapiksi hyvää. Mutta joka meille valehdeltiin, niin se oli sinappia, vaikka se ei pitänyt olla siinä. Mutta joo, kohtaan me saadaan sokko-oluet pöytään maistella sokkona alutta. Ja sillä välin vielä käykää kuvapaidat.fi osoitteessa. Vielä ehtii jouluksi, niin koodilla tosta. CBB joulu. Kaikista tuotteista miinus 20%. Ja sieltä voit teettää teepaja vaikka omalla kuvalla, tai tessun kuvalla, tai vaikka kalakuvalla, tai millä vaan, tai omalla tekstillä. Kuvapaidat.fi. Ja siellä on muitakin tosi hyviä lahjaideoita ehtii jouluksi. Voit laittaa sinne omaa tonttuhattukuvaa vaikka minkä liitteeksi ja saat sen paitaan. Kyllä. Käykää tsiikaamassa. Käykää. Noni. Ilmoitako kaljaa pöytä? Vähän oudolta tuo hattu. Mulla on hattu väärin päässä. Nää viikonloppujaksit on vähän pahoja. Ne hattukin väärin. Joo. Olutta. Lauantai ja olutta. Mitä meillä on täällä?
Ikakone. Tosi tumma, tosi vaalia, keskivaalia ja keskitumma. Kaikki ihan erinäköistä. Joo. Kaksi keskimmäistä on kyllä melko tummi. Ei kun, menisin oikeastaan jo tuon pussukan. Oh! Mä... Kun tuommoinen perustumma ei maistu oikein mämmillekään. Ei, mutta perustumma ollut. Joo. Tää on joku... Onkohan tässä alkoholiakka? On. 4.5. Vähän semmonen, niinku semmonen mämmimäinen tumma olut, mihin on lirahtanut vettä vähän sekkaan. Joo. Sitten me aikaisemmasta olutjaksosta, niin tuli semmonen, että tulikohan meille samaan tän. Tää on vähän samantyyppinen kuin siellä oli se, olisiko se ollut... Mikä se oli loppujen lopuksi? Se mikä... Vittu, en minä muuta. Tumma olut, kyllä. Kakkonen. Nyt mennään kakkosen. Ei tuu sun millekään. Tässä on vielä enemmän sitä tumman makua. Tämä on lähes sama kuin... Joo, vähän sama. Jos ei väristä tietäisi, niin... Melkein sama kuin tuo ikkö. Mutta tässä on vähän enemmän makua kuin siinä ykkössä. Minusta vielä enemmän tummempi. Vielä enemmän tummaa makua. Tää on laaja. Ei oo laaja. Tämä on joku alkoholito. Ei oo. Jos on. Kolmonen. Enti. Tuoksu. Onpa makia. Makia tuoksu. Tää on alkoholiton tuoksu. Tää. Onko? Ha. Hyi, tää on niinku joku siideri. Tämä ei oo olutta. Ei niin. Ei oo. Tähän tämä on. Tää on tuota... Tästä tuli semmonen jännä semmonen makuvivahe tuonne yläpalettiin. Vittu, menipä hienoksi. Ootapa kuule. Oikeesti. Sokeri. Sokeri tulee kitalakkeen. Mutta tässä ei oo mun mielestä edes välttämättä alkoholia. Ei välttämättä oo. Ihan semmonen jees. Ei oo edes jees, mutta ei oo edes... Siis ei oo hyvä. Mutta ei puklauttanut ollenkaan. Nelonen. Oluen tuoksu. No joo, keskiketterä siis. Onpa kitkerä. Kitkerä olut. Tulee semmonen kuiva jälkimaku. Vähän on semmonen, että iskee tuonne paleetin alareunaan. Ja se nyt iskisi. Näistä ei ole mikään oikein semmonen, että jos tekisi meitä aika humalahakuisesti nauttimaan, niin ehkä jos pakko olisin tällä nelosella. Mikä tää ykkönen oli? Tumma. Tää on jännä, että miten... Mun mielestä on positiivista se, että yksikään näistä ei maistunut niin helvetisti mämminen, niin kuin oli sillä edellisellä kerralla. Oliko se ykkönen? Joo. Mä en niistä mämmioluista. Jokkuhan tykkää niistä, mutta minä en tykkää. Mutta mikä... ei muista, että mikä se oli. Se oli joku semmoinen normi homma. Pakko kai meidän katsoa, mitä nämä on. Katotaan. Nyt on mielenkiinnolla, kun ei tiedä. On. Nyt on ihan niin kuin, että ei vaan tiedä. Tähän se rumpujen perinne. Koffin jouluolut. Alkuperäinen jouluolut. Julöl, 4.5% koff. Elikkä ihan ilmeisesti kaupa. Lähiolut. Suomen vanhin ja suosituin jouluolut. Vuodesta 1987 valmistettu KOF jouluolut on herkullinen viinilästyylinen tumma laagerolut. Näitä mä kuin tumma ollut. No 87 vuodesta valmistettu. Silläkö se oli niin tuttu maku, kun sä tähän sitä pikkutyttönä juot? Todennäköisesti joo. Otatko nähdä tätä vielä? No kaajakko siihen. Maistellaanpa nyt uomakarja, kun tiedetään mitä. Kerran pitää niinku, siis niin KOFin jouluolut. Mutta mun kato 80-luvulta, niin silloin ei ole jouluoluttakaan vedetty överiksi, eli siihen ei ole pantu mämmiä sekkaan, vaan tämä on vähän on enemmän makua kuin perinteisessä laagerissa. Se on ihan ok. On. Se on, kato, 80-luvulla on kaikki ollut parempi. Kyllä, niin kuin mekin. Niin. Me ollaan silloin oltu pikkutyttöjä ja poikia, niin
Kyllä se kasari, se oli kovaa aika. Oli, se oli kovaa aika. Suzuki PV:t ja ai keltainen pörssi ja... Oi, joo. Mitä kaikki? Keltainen pörssi, voi että on mahtava. Mahtava muistelee kaikkea niin kuin... Ai, ai, ai. Kyllä. Joo, mulla heti, pääsin nyt oikein sinne kasarille. Kyllä. Kakkonen. Tää on ihan hyvä. Ihan ok. Orpo, mitä me sanottiin kakkosta? Mutta äsken puhuin sitä humalahakuisuista, niin kyllä tätä pystyisi nyt puolikoria ainakin juomaan. Kakkonen on liian makia, tätä ei kyllä pysty juomaan. Sieltä paljastuu Olvi-jouluolut, 5% Iisalmasta. No tämä tuo äsken oli kasarilla tehty, tämä on tehty 1878. Joo, mekkäilty silvellä hengissä. Joo, ilman kos. Joo, pasteroimaton, tumma, täysmallas olut. Ja siinä oli semmoinen tosi semmoinen makea, elälaita mulla Eslissä, mulla oli tuolla. Tää on ihan pikkusen tuota kun... Se oli mielestäni vähän liian makia. Joo, ei tämä... Ei iske mulla sinne oikein sinne, ei ylä- eikä alapaneeli. Makupaletin yläpää. Ei. Joo. Ei mihinkään makurekisteriin. Ei purskahtamalla. Ei. Joo. Ei no. Mene jatko. Ei. No, kolmonen, mulla on näin paljon. Tää näyttää ihan punaviiniltä. Mikä se on? Julmust. Hei, mehän sanottiin, että tässä ei oo muuten viinaa ollenkaan. Eikä sinä ookaan. Joulunen virvoitusjuoma. Julmust. Isoäiti Hilda resepti mukaan, että mun vuodesta 1912. No tuohan oli aika uutta tuo kasari ollut. Kyllä mun kaikki muut toistakin tuolta 1800-1900-luvun alusta. Mutta paras tässä, että meidän niinku maku ei ole mennyt ihan vituiksi, että me tietää, jos joku on limukkaa eikä siinä ole viinaa. Jos pikkusta valen nolonko, mä olisin sanonut, että tätä voisi vettää humalahakuisesti. niin. Niin kelaakkaapa sinne taaksepäin 5 minuuttia, kun me tätä otettiin, niin epäiltiin, että ei viinaa ole ainakaan tässä. Tätä olisi voinut kokeilla periaatteessa kossun kanssa, mutta meillä ei ole kossupulo. Kossu on hukas. Kossu on hukas. Joo. Kokeillaan tuolla... Me juotiin, koska edellisessä jaksossa on juotu ne kossu. Kokeillaan off the record, kävisikö tämä lantringiksi, mutta ei kyllä varmaan kossun kanssa ole suosikki tuo. Ei jäänyt semmoista. Että mutta ihan juotava virvotus juomatta. Julmusti. Niin, miksipä ei jouluna. No. Voisiko olla ruokajuoma? En tiedä. No ehkä en tiedä, tykkäisikö lapset. Ehkä varmaan ne haluaa juottaa energiaa. Mutta tähän pitää perehtyä vielä tarkemmin. Mutta joo. Ei tämä mitään vaan kauhia ollut. Mutta oikeassa olkeen, se oli hyvä. Ja nelonen. Nelonen. Mitä me sanottiin nelosesta? Miksi tämä on näin kevyt? Mitä me sanottiin? Mitä me sanottiin nelosesta? Oh. Ei ole kovin pahasti nude, eli nuoruus ja dementia iskenyt. En enää muista, mitä sanottiin nelosesta. Tämä maistuu vähän mulle pahalle kalia. Tämä on vähän paha kalia. No katsotaan. Karhua. Herranjumala. Karhu joulu ollut Amber Lager. 4,2%. Joo. Sanotaanko sitä mitään? On sitä ennenkin ollut karhua jouluna tarjolla, mutta ei koskaan tällaista sorttia. Uusi karhu joulu ollut on hehkuvan kuparinen Amber Lager. Sen maussa yhdistyvät verrattomasti karamellimainen makeus ja maltaan lempeä pehmeys. Nautitaan tuopista tai tuopitta. Mitä me sanottiin? Jouluolut sopii nimittäin niin juhlapöytään kuin talvisesongin lämpimiin löylyihin. Ja tätähän on sitten saatavilla vain rajoitettu ajan. No se on periaatteessa ihan hyvä asia. Siis normi karhua on hyvää, mutta sitten alkaa sitä sekoittelemaan tämmöiseen, niin se ei välttämättä ole kauhean hyvää. Mitähän me sanottiin tästä? No tässä on semmonen... Mä väittäisin, että... Mä sanoin, että tässä on se kitkerä maku, mikä menee... Joo, sanotte kitkerä. Se kyllä. On. Joku olutharrastaja varmaan ehkä arvostaa enemmän kuin me tavalliset tallaajat. Tässä on joku semmonen kitkerä maku, jota joku sanoo jotenkin hienostuneeksi ehkä. Mutta ei ole mun juttu. Ei ole meidän juttu. Meikäläinen sanoo kyllä ihan niin kuin puhtaasti, että... 80-luvulta asti tehty koffi jouluolut, niin ainakin meikäläisellä ihan kärkisiä. Se on siellä. Mutta nyt sanotaan, että huomiseen. Joo. Lauantalaikalla on lusittu ja kyllä. Joulu ei ole kovinkaan pitkästi. Ja nyt sitten otetaan varmaan... Reilu viikko. Opetetaan tämä
lätterääminen tuota, seuraavassa jaksossa varmaan syö enempi ja jotakin vähän omia reseptejä tehdään. Joo, ei koko ajan vaan juopotella. Se on tää rappiotupea aika rappiollista. Joo, se on rankka. On meillä tulossa ainakin kalajuttuja ja kinkkujuttuja ja kaikenlaisia juttuja. Vielä monta jaksoa tulematta. Niin tuota, kyllä kiitos, kun oot jaksanut kattoo, jos oot jaksanut. Kyllä. Ei mitään, tuota, niin, mukavaa jouluodotusta ja huomisiin. Huomenna. Moro.